Kulmungissa, Kemijärven Luusuassa, järvi kapeni jälleen joeksi ja uitto jatkui tästä eteenpäin irtouittona. Siinähän on tapahtunut juuri sillä kohdalla tarakkojen vastaanotto. Ja oletinkin silloin, kun oli pyrästarakat vielä kysymyksessä, niin sehän oli semmoinen virtava paikka Tuulansaari ja Tuulanniemen välistä, kun ne vedettiin sisälle. Näinhän ne tarvinnut vetää sään virtatoljona siellä. Kahdella veneellä sinne mentiin pyräytteen väliin ja ratkattiin irti yhdistyksistä ne. Joskus oli tiukkoja paikkoja siellä. Yksi monista hinaajien kapteeneista oli Pauli Tuulaniemi, joka oli kotoisin Tuulaniemestä. Hänen oma nimikko laivansa oli Uitto 1. Hän oli niin omistautunut uittotyöhön, että tuli vapaa päivinäänkin Tuulaniemen nokkaan ihailemaan omaa laivaansa. Virta oli tällä kohtaa ennen vesivoiman tuomaa säännöstelyä todella voimakas, ja Luusun alapuolella oli monia mahtavia koskia. Nykyisin hiljaisen veden alla lepäävät muun muassa Neitikoski, Härjänkurkku, Juukoski ja Seitäkorva, joiden vaarallisista pyörteistä muun muassa Walter Keltikangas kirjoittaa kirjoissaan. Minun ukki on käynyt soutumiehenä, eli sauvomallahan jokia ylös mentiin ja sitten soutamassa, niin näyttämässä sitä pyörrettä. Siinä Seitäkorvassa on ollut tämmöinen Seitäkallio, joka on tehnyt hyvin voimakkaan pyörteen. Kemijoen suurin ja pahin pyöre on siinä ollut. Ja siinä on ollut aina tukkisuma. Siinä on täytynyt olla uiton vartiomiehet, että purkamassa sitä, että sitä sumaa. Ja siinä on useampi ihminen hukkunut aikoinaan siihen pyörteeseen. On semmoinen saksalainen neito, eli kihlajaismatkalla nuori pariskunta ollut ja kanooteilla meloneet. Ja nuori morsian on hukkunut siihen koskeen, löydetty myöhemmin Päiväjokin suulta. Se oli aina täynnä, kun tukkia laskettiin se pyöri. Se joki tuli melkein täyteen. Aamulla se sitten oli tyhjä se pyöri. Siellä ei ollut enää yhtään mitään. Se lappo koko ajan ulos, vaikka sinne uutta tuli jokia pitkin. Luusuan koskissa moni uittomies testattiin. Yksi niillä vesillä uittouransa aloittanut oli Artturi Niemelä, joka kehittyi erittäin eteväksi sauvojaksi ja tukkilaismestariksi. 1947 menin tuntilaiseksi Kemijärven uittokohteeseen. Siinä oli porukat, jotka otti laivoilta vastaan, kun laivat hinasi yli ja Kemijärven. Ja siihen minä menin tuntilaiseksi sitten silloin 1947. Minulle annettiin heti perämelaa käteen, kun lähdettiin hännaa johonkin. Ne katsoi, että tuossa mies on vähän luottamista ja olihan minä jokimies, koska minä olin jokivarissa syntynyt. Minä sain kutsun sitten uittoyhdyksen puolesta Rovaniemelle. Ne järjesti näille kuukausimiehinä, niin niille järjestettiin kurssit Rovaniemelle ja minut kutsuttiin sinne heti. Oli nämä tukkilaiskisat aina Rovaniemellä Ounaskoskessa, ne oli juhannuspäivänä. Meillä Luusuasta oli kellonimi Leevi, kävi silloin 1947 siellä sauvomassa ja se voitti sen mestaruuden. Ja minä kiinnostuin sitten 1948, ilmoitin sinne, että minäkin menen ottaa osaa ja minä tulin toiseksi sauvonnassa. 8 sekuntia hävisin. Toiselle se oli sotamiehen Eero tuosta Hoppulan kylästä. Se voitti minut. Mutta mulla oli semmoinen epäonni, että mulla oli löysänlaiset velkkarit jalassa. Ne putosi aina alas siinä sauvoissa. Ja väkiä oli ranta ihan täynnä. Siinä oli varmaan 10 000 yli kattoja. Ne huutaa, että housut putoaa. Minä joudun aina välissä nostaa niitä. Ja siinä se meni se 8 sekuntia aukko. Ja minä sen jälkeen 13 juhannuksena kävin sauvumassa ja mulla ei ollut kuin 1/5 ja 1/4 ja kaikki on sitten aivan ykkösiä ja kakkosia. Minä olin siinä mielessä saanut hyvän taidon sieltä
Jokitörmältä, kun olin aina lähtenyt harristamaan, perostamaan ja sitä mentiin. Siinä oli semmoinen kuin Neitikoski, ensimmäinen koski Kemijoella, aika lailla pystokoski, niin se kun perustettiin alas ja piti taas nousta ylös, että taas lähdettiin uusi kertaa. Siinä se minun sauvontataito syntyi. Aikanaan Luusuassa työskennelleen legendaarisen Uiton kympin Pekka Posion täyttäessä 80 vuotta kysyivät hänen entiset työkaverinsa, olisiko miehellä jotain lahjatoiveita. No, jos vielä kerran tuon Juukosken pääsisi laskemaan, totesi mies. Ja niinhän Uiton miehet asian järjestivät. Seitäkorran voimalaitos on nyt siinä vaarassa, niin ennen sitä kääntyy Juukoski oikealle. Tekee melkein semmoisen 90-asteisen kulman oikealle ja sitten Juukoski kiertää semmoisena melkein S-muotoisena ennen kuin se tulee Juujärveen. Ja se on niitä mahtavimpia koskia, mitä oli silloin luonnontilassa. Se on ollut aika paha uiton kannalta. Siinähän on Luusuasta Juujärveen, kun mennään, niin siinä on yli 20 metriä kai laskenut Kemijoki, että kyllä siinä pahoja paikkoja on ollut. Kemijärven vanhimpien asutuksien merkkejä on löydetty Luusuan Neitilästä. Seitäkorvan voimalaitoksen rakentamiseen liittyvissä kenttätutkimuksissa löytyi Neitiharjun rannasta muinaisten asuinpaikkojen ketju. Vesivoiman nostaman vesirajan alle jäi paljon muinaishistoriaa jopa 10 000 vuoden takaa. Minä olin 5-vuotias, kun muutettiin pois kotua ja koko kylä joutui purkamaan. Siinä jäi 9 taloa veden alle ja koko kylä joutui rakentamaan uudestaan voimalaitospenkan toiselle puolelle, eli joen länsipuolelle. Silloin kun minä olin Uitossa, niin se oli 73 vuonna. Eli naapuripoika oli rännivahtina Seitäkorvaan pestattu töihin, mutta moottoripyörä onnettomuudessa katkasi jalkansa ja minä sitten pääsin hänen tilalle. Ja olin sen loppukesä ja Luusuan riippusillalta mentiin Rovaniemelle kotisaareen ja sitten Uiton hännän mukana rantoja katimassa siellä, että se homma tuli tutuksi. Ja se oli kyllä semmoinen kokemus, joka on jäänyt iäksi mieleen. Se oli mukava. Tullut vaan mieleen, että kun joskus pääsi uittoon vielä töihin.